Ja hyvät naiset ja herrat, seuraavaksi meillä on äänitysvuorossa tällainen meidän latinavaikuttajien laulu kuin Negros Nuevos. Tämä kertoo erilaisista vastaheränneestä uusvanhasta kansanryhmästä. Voitte ihan itse päätellä mistä. No niin, läskiperseet! Ootteko tämä kahdestaan täällä? Onpa aamuinen luukki. Ihanan kärsivä ilme. Tolleeka se ei ole vielä riviäkään. Pienopilkatusta molempiin. Nyt jaa. Kaikkiin paskoihin rekki päälle. Elikkä rekki. Rekki, vittu ei lopu ikinä. Kuuletko lähti kliki? Ei tuu! Ai perkele, ei tietenkään tuu. Noin, nytpä tulee. Lähdettekään sanomista. Tää kierros oli paljon paremmin kanssa. Tulee sitten C-osa sinne, niin ekalla kierrolla se Ville oli löysä, nyt se oli oma. Meillä tää lattialista irti. Pikkusen tästä käveli ja naks! Nää oot kyllä, mä en tiedä miten nää oot se saanut. Tuliko piti laittaa korjaamaan studioa Kusi kylmä hajotti tämän koperkinen kritiiksään. Valaise mua, mitä meillä on täällä keisseissä? Siellä on soittu. Siellä on Fenderin Telecasteri. Ne opii C-tuulettien mukaan. Niin onko tää se? Se 7 Ender. On, ei oo oikein Fenderin tuulettien. Siis 7 Ender. Ei oo varmaan oikein. Siis onko tuo nyt se 7 eikä tuo? Ja sitten tuolla on se basso. Tuo Riki on siellä. Eiku Rickenbackeri, niin et se ei oo Fenderi. Ei oo. Mitä tää sisältää? Siinä on meidän Taurus 1, meidän presentti meikäläisessä mini-Tauruksessa, kuten näette tässä näin lukee. Tällä mä aina soittelen. Tällä mä aina soittelen. Tällä niinku yksinkertaisesti on. Ja mistä tää koostuu tää järjetön pöri? Siinä on 2 oskillaattoria, jossa pystyy ajaa joko niinku kanttiaaltoa tai saha-aaltoa. Sitten tässä originaalissa tauluksessa siinä on pelkkää saha-aaltoa ja 2 oskillaattoria saha-aalto muodossa. Signaalia. Sitten niissä on semmonen... Ei oo detuneen varsinaisesti vaan Jaha, tähän meni vittuiksi kertarysäyksellä. Siinä passiivilla toimii, mutta aktiivilla ei oo. Ei, käsillä on. Mun pitää ainakin mun passilopissa niin valita siitä, että onko tää aktiivi vai passiivi. Ja silloin kun mä käyn tuosta, niin mä löin sen aktiivilla. Niin. Haluatko selittää meille, että mikä meillä on ongelma? Huono piu. Huono piu. No haitsuhommat on vähän niinku 70-luvun pornoleffassa. Voitin lähden oikeesti kävellä, kun transformaa noita liikenteen ei siis vähän järkevästi saa. Kyllä. Siis tämä on ihan peruskitarat joka biisiin. Tämä on ihan oikeesti joku järkevä sound. Eikä tämmöstä turinautettu tähän vuoden vittu puolen ääntä. No, sitten varmaan ehkä sun erikois ekstra. Ja lähden liikkeelle tästä. No et sinä protestoinut asiaa aluksi. Sulla on paska alusta ja vetää vähän välissä. Mitä? Petterssoni. Räättänä vanhat paskalajat. Se oli superhalu. Joo, kyllä tää on aika... Tämmösiä kyrpiä pirvit tuonne.
Mitä vittu olisi tapahtunut? Tässä on tapahtunut semmonen, että täällä meidän hienossa Emaxissa kävi vähän semmonen meininki, että siellä kaikki äänet ovat eri sävelmissä tai transponoitu päin juttua. Niin otimme tämän minun vanhan kunnon kusitykin, koska se ainakin pysyy samassa äänessä. Niin. Vaikka vaihtelisikin sitä soundia. Kusityfki, joka on niinku teknisesti ottaa vitun paljon paskempi laite, mutta ainakin se pysyy vireessä. Jei! Ja se kuulostaa jopa vireiseltä. Mä ensin alemmassa palat näyttelee ylösmästä myöhemmin. Voimme tässä yrittää. Ensin meni lattialista irti ja nyt on ovi hajonnut käsiin. Äättänyt. Narcissmus maximus. Joo. Okei, no niin valmistaudutaan, me lähdetään nyt. Mine remains aching. There's not a heart, there's not a soul, not a single fish in my bowl. As I break us. Vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Kyllä. Helvetin hurjaa. Aivan levoton. Onko sitä kokaa vielä jäljellä vittu tästä muuta tummin? On tuossa Jönssin varressa vähän sen. Ihan hyvä. Saat valita paremman niistä. Kuka helvetti tämä on? Kuka helvetti tämä on? Mutta tää on se autenttinen soundi. Siis me ollaan aina nostettu papat sen verran korkeutta tarpeettomuuksi. Mitä helvettiä?